Hyvät matkustajat, tämä on Pendolino-juna Helsinkiin. Pysähdyspaikkamme ovat Tikkurila ja Pasila. Hyvää matkaa! Bästa passagerare, det här är Pendolino-tåget till Helsingfors. Vi stannar i Tikkursby och Böle. Trevlig resa! Dear passengers, this is a Pendolino train to Helsinki. Our following stops are at Tikkurila and Pasila. Have a pleasant journey.
Wow.
Seuraavana Tikkurila. Nästa Tikkursby. The next stop, Tikkurila. Lähijunat Lahteen lähtevät raiteelta 3. Lähijunat lentoasemalle lähtevät raiteelta 4. Ja lähijunat Helsinkiin lähtevät raiteelta 6. När tågen till Lahtis avgår från spår 3. När tågen till flygplatsen avgår från spår 4. Och när tågen till Helsingfors avgår från spår 6. Commuter trains to the airport leave from track 4 and commuter trains to Helsinki leave from track 6. Pendolino Kouvolan kautta Ouluun. Kello 14.36. Lähtee raiteelta 3. Pendolino via Kouvola till Yleobori. Klockan 14.36. Avgår från spår 3. No niin, ja tämä yhteinen matkakaan tältä erää olemaan sitten loppusuoralla. Eli seuraavana tosiaan Tikkurila. Siinä pysähdytään tuossa raiteella 1. Eli laituri on junan kulkusuuntaan nähden oikealla puolella. Ja Tikkurilan jälkeen sitten vielä Pasila ja viimeisenä pääteasema Helsingin päärautatieasema. Ja tässä vaiheessa junamatkaa. Junahenkilökunnan puolesta kiitän teitä tästä matkasta ja toivottelen tervetulleeksi uudelleen. Ja kun poistut junasta, niin varmistahan, että kaikki matkatavarat varmasti tulevat mukaasi. Toivotellaan teille oikein mukavaa tiistai-päivän jatkoa. Muistan, kun me käytiin joka kerta Espanjassa. Minun sisko ja mun äidin kanssa ja mun sisko on 2 lasta ja meilläkin oli nämä ihan tämmöisiä kakaroita. Tilataksivakato mentiin niin lentokentälle poispäin. Laskitin lapset kaikki tallessa, laukut ehkä tallessa ja sitten loppujen lopuksi jäi yksi laukku taksia. Se yksi lauku, joka annettiin siis sun lapsille vahdittavaksi, niin se jäi. Hänellä sanottiin, että vahdit vain, että tämä Tommosella. Mutta ei niin laulaa.
Seuraavana Pasila. Nästa Böle. The next stop, Pasila. Intercity-juna Upittaalle kello 14.42 lähtee raiteelta 8. Intercity-tåget till Kuppis klockan 14.42 avgår från spår 8. The intercity train to Kupitta at 14.42 leaves from track 8. Hyvät matkustajat, saavumme Helsingin päärautatieasemalle. Kiitämme kaikkia matkustajia. Tervetuloa uudelleen. Bästa passagerare, vi anländer till Helsingfors centralstation. Vi tackar alla passagerare. Välkomna åter. Dear passengers, we will arrive at the Helsinki Central Railway Station. Thank you for traveling with us and welcome aboard again.